Tämä on Kaivin kone. Se kaivaa hiekkaa isolla kauhallaan. Ja tämä on kuorma-auto. Kuorma-auto kuljettaa hiekan lavallaan. Tämä taas on avoauto. Se kuljettaa Monchichin nuket piknikille. Oho! Kuorma-autolta irtosi pyörä! Tämä on hinausauto. Sillä on puomi ja koukku. Ja esiin nostettava lava. Hinausauto rientää kuorma-auton apuun. Hinausauto vie kuorma-auton korjaamoon. Oho, mutta avolava-autolta loppui polttoaine. Hinausauto vie avolava-auton bensa-asemalle. Nää autot taas ääntää. Renkata ratti kääntää, aja joka paikkaan, missä niitä tarvitaan. Hei, tänne nyt ne kutsutaan. Nää autot vaan jatkaa, valot päälle sitten matkaan. Ne rakentaa ja kaivaa, kuljettaa ja auttaa, nostaa ja lastaa, järjestää ja siivoaa. Hommat hoitaa, ne kaikki sua auttaa. Nää autot taas ääntää, renkata ratti kääntää. Aja joka paikkaan, missä niitä tarvitaan. Hei, kutsutaan nyt kovempaa. Nää autot vaan jatkaa, valot päälle sitten matkaa. Mitä tulee vastaan, kaikki kyllä hoidetaan. Nää autot sua auttaa.
Traktorit ajavat töihin. Jos puhdistamme tämän aukean, siitä tulee täydellinen laidunmaa. Töihin! Tässä tarvitaan apua. Traktori, jolla on manipulaattori, lastaa ja vie pois isot oksat. Mahtavaa työtä! Pystytetään aita! Tässä on hevosia. Ne saavat laiduntaa uudella laitumella.